Moikka kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me kuvataan maastoestevideota. Ja tänään on itse asiassa hoitopäivä, mutta mä en nyt halunnut lähteä pollella, koska se on aika villimaastossa aina. Ja no sen kai nyt pystyisi muutenkaan hyppäämään niin isoja esteitä. Joo, ja mä ratsastan siis Stellalla. Ja Stella on tosi kiva. Ja se on siis mun hoitoheppa. Ja mä menen tänään Lunalla. Lunakin on ihan superkiva. Tai no mä en oo mennyt sillä kauheasti, koska se on aika uusi. Niin joo. Let's go! Emmi, kuulitsa? Noi lähtee maastareille, meidän pitää lähteä mukaan! Illa oikeesti, mä en nyt jaksa tulla maastoon. Vitsi nössö. Tuu nyt, ei se ole niin paha. No en halua. No mä sitten yksin. Mut nyt pitää olla nopea, että mä kerkeen vielä ottaa noi kiinni. Tässä ei voi käydä hyvin. Onneksi mä en lähtenyt mukaan. Niin kiva olla maastossa. Jep. Hop, hop, kiruski. Ei me ole mitään etänoita. Otetaanko vähän laukkaa? Otetaan vaan, tää niitty on hyvä tähän. Tossa on jo eka maastoeste. No, hypätään se sitten. Let's go! Mä tuun seuraavaksi. Sitten toi puueste. Nopeasti nyt! Hyppe! Oho, no ihan sama. Sitten muurisarja. Hyvä! Jes! Mitä hitsiä Ello tekee täällä? Häh? Mitä? Ripuli?